uudenlainen sarja. Se on niinku se tietysti taikasana meillä, että nyt lähdetään tekemään jotain uudenlaista, uudella tavalla ja uudella porukallakin osittain. Niin sitä meillä on odotettavissa ja nyt tämähän on useamman vuoden projekti. Et ensimmäisenä vuonna tietysti yritetään saada näytettyä, että mistä tää on, niinku, mistä miltä tulevaisuus näyttää, ja sitten 2024-2025 meillä pitäisi olla jo aika valmis tuote. Siihen on nyt katsottu ne radat ja ne kilpailut, missä me niinku toivotaan, että yleisö kiinnostuu, että nyt pitkän tauon jälkeen ollaan menossa myöskin Pärnuun meidän niinku huipputuotteilla ja huippuluokilla, että mielenkiintoinen kausi tulossa. Mä oon niinku tosi positiivisesti yllättynyt, että mikä se vastaanotto on ollut. Ja nyt jo kuitenkin esimerkiksi Ahvenisto Rata SM-finaalissa kerrottiin, että mulle siis kilpailijat kertoi, että nythän ei ole kyse enää siitä, tuleeko 10 autoa vai kuinka paljon yli niitä tulee. Että niinku se, että kilpailijat on sitä mieltä, niin se on mun mielestä positiivista. Ja sitten totta kai tällä hetkellä kaikki odottaa, että rata-ajolle Suomessa ruvetaan tekemään jotain, koska meillä on kumminkin hienoja areenoita, meillä on myöskin sillä asfalttiympyräpuolella vähän historiaa, niin nyt rupeaa olemaan se aika, että niihinkin tapahtumiin ruvetaan keskittymään.